No niin, oikein hyvää ja iloista uutta vuotta 2019. Tuossa joulun pyhinä tuli oltua sen verran sisällä, että nyt täytyy lähteä tänne luonnon helmaan, raittiiseen ulkoilmaan, ja täytyy sanoa, että kyllä tekee hyvää. Myös ruokailu oli nimittäin sen verran tunkkasta, kinkkua, laatikoita ja vähän suklaatakin, että on iloista aloittaa vuosi 2019 näin freesillä, makkaraperuna-annoksella ja sillä tavalla lähteä uusin ottein liikkeelle. Vuonna 2018 vietimme sovinnon vuotta. Sisällissodasta tuli 100 vuotta. Sovinto oli hieno ja olennainen teema. Ja nyt on tietenkin tärkeää kysyä, mikä voisi olla vuoden 2019 teema. Helsingin hiippakunta täyttää 60 vuotta. Perustettiin 59. Meillä on hienoja tapahtumia. Näet niitä tämän videon lopussa. Mutta ajattelin, että mitäs jos tämän juhlavuoden aivan erityinen teema olisi myötätunto. Mitä jos tästä tulisi myötätunnon juhlavuosi 2019? Nimittäin tämmöinen ohipuhuminen, väärin ymmärtäminen, erilainen vastakkainasettelu, sehän näkyy paitsi yhteiskunnassa, myös kirkossa. Ja myötätunto voisi olla aikamoinen lääke siihen. Meillä on viime aikoina, muutamina viime vuosina Suomessa tehty aiheesta ykköstason tutkimusta. Ja niinpä tämän myötätunnon vuoden tuleekin avaamaan tammikuun viimeisenä maanantaina 28. päivä tammikuuta kello 18 vanhaan kirkkoon myötätunnon supertähti, professori Anne Birgitta Pessi. Sen jälkeen muutaman kuukauden välein meillä on tämmöisiä myötätuntoiltoja, jossa mä aina haastattelen jotain myötätuntoaihepiiriä sivuuten. Ja vastaavasti sinä voit paitsi tehdä myötätunnon tekoja, myös paljastaa ihmisen, joka aivan erityisesti ansaitsisi myötätuntopalkinnon. Tulemme nimittäin sellaisen jakamaan joka kuukausi. Nyt ei muuta kuin hyvää, iloista, terveellistä ja ainakin myötätuntoista uutta juhlavuotta 2019.